pikkujen rumat jäljet sinne oli jäänyt, mutta pojilla oli varmaan hauskaa. Tuossa aikaisemmin edellisen vieraan kanssa puhuttiin tästä alumiinikeskittymän yhteistyöstä ja metalliteollisuuden yhteistyöstä, niin miten, Jouko Nyko, nämä sinun edustamat yritykset, miten paljon te teette tämän alumiiniosaamisverkoston kanssa yhteistyötä? No oikeastaan aika paljonkin, koska minä saatan tarvita, mun asiakkaat saattaa tarvita jotakin niitä palveluja, mitä siinä verkostossa on. Koneistusta, hitsausta ja tällaista. Ja sitten se, että meidän ideana on tuossa, suurina ideana on sitten se, että ei tarvitsisi kulkea niin valtavan paljon. Jos 5 äijää lähtöä, niin kulku on 5 päivänä, ja jos yksi mies vaan kulkuu, niin se joutuu kulkemaan sen 5 päivää. Ja se on huomattavasti kevyempää. Ja samat esitteet on sitten jokaisella mukana siihen sillä tavalla, että jos mä lähden myymään saukastia, niin totta kai mä myys myöskin sen alumiiniverkoston yrityksiä samalla lailla. Saadaan se samalla kulkemisella saadaan se hyöty. Ja nyt on ihan pakko mennä tähän vielä tähän puolikkaaseen yritykseen, niin kuin itse totesit, että mietit 2,5 yritystä, ja se puolikas tulee sitten ihan niin kuin toiselta sektorilta, toiselta saralta kuin nämä 2 aikaisempaa mainittua yritystä. Eli me käytiin nyt tuossa vierailulla, Soinissa on paikka nimeltä Bluesvintti. Onko se Bluesvintti musiikin kanssa ja ihmisten kanssa tässä muodossa mukana oleminen, onko se sitten enemmän terapiaa vai onko sekin ihan täyttä työtä? No ehkä se on siinä on ehkä pikkuisen molempia, mutta kovaa työtä se on. Niin silloin kun toiset on baarissa, niin minäkin olen baarissa, mutta mulla on virkapuku päällä siinä. Onko sun kellossa sitten enemmän tunteja kuin meillä muilla? Tuntuu, että aikaa riittää 2,5 yritykseen, niin se pitää kyllä viikot melko kiireisenä. En mä usko, että tunteja on enemmän, mutta eihän näitä yksinänsä pysty tekemään. Mulla on Jaana siinä mukana ja hän on kovasti touhua mun kanssa niin tämän Bluesvintin tiimoilta, niin tekee myöskin kovan työpanoksen siihen. Ja kun tuossa nyt katsotaan sitten esiintyjälistaa, mikä tuossa mukana, niin teillä on ihan kova luokan esiintyjä, tai se tässä ihan lähipäivinä tulla Pepe Alkvist myöskin keikalla. Joo, Pepe on nyt ollut muistaakseni 3 vai 4 kertaa ja tulo nyt sitten lauantaina, 20. päivä tulo tänne sitten esiintymään, ja Niemen Urkki tulo siihen toiseksi kitaraksi, niin väittäisin, että ihan maailmanluokan tasolla olevaa musiikkia. Näin kertoo yrittäjäpersona Jouko Nyko. Ei muuta kuin oikein mukavaa lauantaista päivää ja oikein hyvää kevättä. Kiitoksia myös itselle.
Järviradio. Onnen päivät saapuvat Kyyjärven palettiin 12-14.4. Sitten vuorossa muotinäytös, joka on toteutettu paletin liikkeiden omilla asusteilla ja tuotteilla. Sunnuntai 14.4. huipentuu TV:stä tuttujen pirunpeltolaisten Sutkin ja Sorjosen vierailuun kello 13-16. Nyt suunnaksi kauppakeskuspaletti ja onnenpäivät, sillä kaikki liikkeet ovat täynnä hurjia onnenpäivätarjouksia. Unohtamatta 500€ lahjakortin arvontaa palettiin. Aina matkasi varrella. Paletti Kyyjärvellä. Helsingin eteläpohjalaisessa tapahtuu Kauhajokelaaset tuloa lauantaina 13. huhtikuuta kello 15. Kinapori, Hämeentie 60, Sörnäinen. Ohjelmassa Kauhajoen kaupungin terveisötä ja Panula opiston musiikkiesityksiä. Teatteri Kaju esittää otteen näytelmästä pohjalaisia. Lopuksi tanssita, joille tahdin antavat Simo Ylihalkola ja Jorma Ketola. Tilaisuuden juontaa Taija Ha... Lämpimästi tervetuloa! Tilaisuuden järjestävät Helsingin eteläpohjalaiset ry ja Kauhajoen kaupunki. Terveisä! Tää on kuule lämmin. Laitoin SPU-eristettä. Ai asumiskulut? No täällä on lämpiä leivänpaahtimella ja läppärillä. Mitä? Villapaitaa? Ei tarvitse. Se on ihan vanha juttu. SPU-eristelevyille teet onnistuneen passiivienergiatalon. Unohda paksut eristekerrokset ja nauti ohuiden ja kuivien seinien tuomasta asumismukavuudesta. Säästä kustannuksissa ja valitse SPU-eristeet. SPU-eristeet, niillä parhaan talon teet. Järviradio. Ja se loppuu, jos sun rakkaimpas vie joku muu. Ollen antaa syli lämpöinen. Ja se sattuu, jos menetät sä sen. Elämä alkaa siitä, kun rakastuu. On kaikki toisin toivottu. Milloin rakkauden tunne? Milloin sen menettää? Milloin se sulta karkaa, milloin se luoksesi jää, sydän tietää sen sulle kertoen, ja se laulaa sulle laulaen. Elämä alkaa siitä, kun rakastuu, ja se loppuu, jos sun rakkaimpas vie joku muu. Onnen antaa syli lämpöinen. Ja se sattuu, jos menetät sä sen. Elämä alkaa siitä, kun rakastuu. On kaikki toisin toive toteutuu. Se saapuu, milloin se katoaa, milloin se sinut valtaa, milloin sen toinen saa, vaikka vieras on sävel kohtalon, kun se saapuu tunnet kyllä sen.
se sattuu, jos menetät sä sen. Elämä alkaa siitä, kun rakastuu on kaikki toisin, toive toteutuu. Tervetuloa jälleen suoraan lähetykseen mukaan tänne Soiniin ja hyvinvointimessuille. Ja vieraamme on jälleen vaihtunut ja tässä vieressä on Finlamellin myyntipäällikkö Juhani Saukko. Oikein mukavaa lauantaista päivää. Kuten myös. Tämä Juhanille saattaa myös kertoa paljon se, että tällä alueella on hyvin vahvaa osaamista hirsitalon rakentamisesta ja Finlamelli on yksi tämmöinen hyvä esimerkki tästä hirsitaloteollisuudesta. Yritys on Suomen kolmanneksi suurin hirsitalotehdas. Juhani Saukko, tämä hirsitalon rakentaminen monessa ajatuksessa vielä mielletään enemmänkin tämmöiseen vapaa-ajan rakentamiseen. Ainakin itsellä on tämmöinen mielikuva. Miten yleinen se mielikuva on? No kyllä se hyvin yleinen on ja kyllähän hirsi on vuosikymmeniä ollut ja sitä on pidetty nimenomaan vapaa-ajan rakennusten materiaalina, mutta nyt kuitenkin entistä enemmän korostuu tänä päivänä tällainen terveellinen asuinympäristö, ekologisuus, uusiutuvat materiaalit ja hirsi omakotitalojen suosio on kasvanut vuosien varrella ja sanotaan, että se on ollut varsin vakaa. Hirsi omakotitaloja on Suomessa rakennettu aina 80-luvulta lähtien noin 1000 kappaletta per vuosi. Ja se määrä ei ole suuresti muuttunut sitten, onko ollut noususuhdanteita tai laskusuhdanteita, se on ollut aika lailla sama. Ja perinteisesti hirsi omakotitalo on ollut vähän tällaisen varttuneemman väestön valinta, eli sanotaan, että ikäryhmä noin plus 40. Mutta tänä päivänä yhä enemmän on ollut havaittavissa tällaisten nuorten perheiden kiinnostus hirteen, hirsirakentamiseen ja erityisesti tähän terveellisyyteen. Tuleeko se nuorten kiinnostus aihetta kohtaan nimenomaan tämmöisten ekologisten ajatusten kautta vai mistä se johtuu, että nuoret alkaa kiinnostaa hirsitalon rakentamisesta? No siinä varmaan päällimmäisenä on kaksi asiaa. Toinen on tämä terveellinen asuinympäristö. Hirsi mielletään terveelliseksi materiaaliksi. Hengittävyys, kaikki tällaiset allergia-asiat, kaikki tällaiset niin puoltaa hirsirakentamista. Ja kyllä toinen on tietysti ekologisuus, vihreät arvot yleisesti ja niitä arvostetaan niin kuin enemmän. Selkeästi aikaisempaa enemmän. No se asenteiden muokkaus asiaa kun asiaa kohtaa, se on aina tosi hidasta puuhaa ja touhua, mutta miten te hirsitalotoimijana tai toimijoina voitte sitten edistää sitä mielikuvan muuttumista hirsitalon rakentamista kohtaan? No tietenkin jokainen yritys omalta osaltaan omassa markkinoinnissaan pyrkii tämän asian huomioimaan ja huomioikin. Ja hirsitaloteollisuudella on oma kattojärjestönsä, hirsitaloteollisuus ry. Ja tietenkin tämä kattojärjestö hoitaa myöskin omalta osaltaan hirsirakentamisen edistämistä ja asiasta tiedottamista. Ja tietenkin tänä päivänä sanotaan, tämä yleinen mielipide jo sinällään on aika paljon muuttunut ja muuttumassa, koska vihreät arvot ovat koko ajan julkisuudessa ja niitä arvostetaan. Tähän rakentamiseen liittyvä lainsäädäntö, se on muuttunut viimeisten vuosien aikana aika tavalla ja tulee erilaisia uusia määräyksiä, joko kansallisia tai sitten määrätään tuolta ihan EU-tasolta. Miten hirsitaloteollisuus on tässä muutoksessa pärjännyt? No hirsitaloteollisuus on pärjännyt varsin hyvin, että kyllähän muutokset on toki vaikuttanut tuotekehitykseen, kaikkiin on ratkaisut löydetty ja ei näköpiirissä ole tilannetta, jossa hirsitaloa ei pystyttäisi enää omakotitaloksi tekemään, että kyllä hirsitaloja tullaan rakentamaan niin nyt kuin tulevaisuudessakin. Tuosta hirrestävillä rakennusmateriaaleilla nythän myös jonkin verran käydään julkisuudessa keskustelua ja halutaan myös ihan eri toimijoiden toimesta